Terve YouTube, se on Seemi Tuuri nyt täällä taas ja nyt tuli sitten video. Videon on kysymyksiin vastailua osa 4 ja nyt kun on tuossa äsken smoothiet juotu, niin nyt on sen aika tehdä tää kysymyksiin vastailua osa 4. Ja te saatte tänne todella paljon näitä kyssäreitä, te laitatte siis tähän kuvaan, minkä mä julkaisin 2 päivää sitten, niin katsotaan tätä puhelimesta nyt ne kysymykset. Te ette näe, että se on aika huono valaisuus, mutta pidemmittä puhetta, eiköhän lähdetä kysymysvideon pariin. Ensimmäinen kysymys Nige7000 kysyy. Mikä lempibiisi? Tää on aika vaikea kysymys. Mulla on aika paljon lempibiisejä, mutta jos nyt on ihan pakko sanoa, niin ehkä Years and Yearsin King on semmoinen yksi, mistä mä tykkään. Toinen kysymys, Hanna Ketonen kysyy. Paras valioliigajoukkue. Ehdottomasti Liverpool. Jimi-Emil kysyy, pelaatko Pokemon Go, jos pelaat, niin missä tiimis? En pelaa Pokemon Go:ta. 4. kysymys, Karjalainen 1 kysyy, futis vai sävä? Nyt kun futiskausi tästä pikkuhiljaa alkaa hiipumaan ja säpäkausi alkaa, niin mä voisin nyt sanoa, että sävä. Laakso Simo kysyy, paras nakki? En minä tiedä. Siis mikä tämä kysymys on? Paras nakki? Tarkoitatko sitä niinku nakkimerkkiä vai jotain muuta? Joo, en todellakaan tiedä. Luksuus 07 kysyy, Neymar vai Ronaldo? Kumpaakaan pelaamaan kannata, mutta jos nyt on ihan pakko sanoa, niin varmaan Neymar. Sitten V.Mäkinen kysyy, ketkä on 8 parasta tyyppiä koulusta ja mikä koulussa on ollut parasta tänä vuonna. Ehkä 8 parasta tyyppiä on Niilo, Veeti, Joni, Sakari, sitten Ville, Lassi ja Aleksi. Muita mä en oikein keksi, mietin sitä tänä päivällä. Mä en oikein keksi sitä, mutta tässä on ainakin 7, olisiko 8 joku aika Valtteri. Siinä oli 8. Sitten, monessa kysymystä on YK, ottakaa YKK. 8. kysymys, Hupiukko 11. Mitä pelipaikkaa pelaat futas? Mä pelaan oikeata laitalinkkiä ja kärkeä. 9. kysymys, Rosenqvist 14 arvoiva JR kysyy, lempi futan pelaaja. Tähänkin mä oon vastannut tosi monta kertaa, Messi. Sitten 10. kysymys, Salmisen A-junnu 44 kysyy, lempi lätkän pelaaja. Näitä mulla on paljon, mulla on Suomesta monia lempipelaajia, mulla on myös ulkomailta, mutta jos hän on pakko vastata, niin ehkä ulkomailta Patrick Kane. Sitten 11. kysymys, Julia Emiliaan kysyy, paras ruoka, makaronilaatikko tai jauheliha, siis pakettia jauhelihakastia. 12. kysymys, veikka.04, Niin veikka.04 kysyy, koska haastevideoita ja FIFA? Mä en kyllä yhtään tiedä, kun tässä on nyt vähän muita videoita työn alla. Ja kyllä ne kyllä varmaan jossain vaiheessa. Sitten, ootas nyt. 13. kysymys, V.Mäkiseltä uudestaan. Mitkä nappikset sulla on? Ne on noin Nike Mercurialit, semmoset violet. Mä voin itseasiassa äkkiä näyttää teille. Tässä on mun nappikset. Tämmöset Nike Mercurialit, tämmöset violet. Eli ne oli mun nappikset sitten. Onks tää nyt 14? Joo. 14. kysymys, Fanni Alisaa kysyy, kaikista paras kaveri? Eetu Rahonen, kun mä oon sanonut sen nimi joskus muullakin videolla. Sitten Fanni Alisaa kysyy taas, lempivaate? En kyllä tiedä, mutta tosiaan pakko sanoa, ehkä Tappara Huppari on semmoinen mun lempivaate. Ja Fanni Alisaa kysyy taas, mikä on sellainen eläin, josta tykkäät? Koira. Ja sitten Anne Tuu on kysynyt 3 kysymystä. Ensimmäisenä inhokkiruoka, pinaattikeitto, lempikarkki.
No irtokarkit on mun lempikarkkeja. Ja varsinkin hedelmät ja toffeet. Tai hedelmät ja suklaa, toffeet karkit. Ja viimeinen kysymys Anne Tuurilta. Tai Anne Tuu kysyy. Kokis vai Sprite ja miksi? No molemmat on yhtä hyviä, mutta kokis on ollut aina mun lemppari. Ja vaikka kokiksessa on ihan hirveästi sokeria, niin mä en oikein osaa päätellä, miksi kokis olisi parempi. No mun mielestä kokis on vaan paljon parempaa kuin Sprite. Mun mielestä molemmat on kylmänä hyviä. Kylmänä ehkä Sprite on, molemmat on kylmänä hyviä, mutta mun mielestä kokis on vaan jotenkin parempaa. Joo, siinä on nyt 20 kysymystä, kun te nyt pistitte tuohon. Joo, 20 kysymystä, kuvitelkaa siis kahdessa päivässä 20 kysymystä, se on aika paljon. Ja siis tää oli kysymyksiin vastaus on 4, ja huomenna tulee tosiaan se välipala ja tiistaina sitten random pelit. Mun pitää nyt kyllä sitten saada tehtyä ne, ja ei mulla varmaan muuta. Paina ihmeessä peukku pystyyn, tilaa kanava ja laita hyvää kommenttia. Käykää ihmeessä liikettämässä myös sadan tilan spessu, se oli mun mielestä onnistunut video. Mutta ei mulla tässä varmaan muuta. Nähdään sitten huomenna välipalavideon parissa ja moikka!